Just like my video last month, I want you to sit back and just focus on listening to what I'm saying in this video. I'm not going to subtitle this because I want you to just try to intuitively understand as much as you can about what I'm saying without translating. Just try to focus on my gestures, what I'm pointing at, based on context, what I might be saying, and just try to absorb what you can. The keywords I did write in the description box, so you can check that out at the end of the video. However, if you've ever tried to improve your Finnish listening skills but felt completely lost, you are not alone. Hey Kat, I just didn't realize that spoken Finnish can be so different from the Finnish that we learn in class. How can I ever sound natural when speaking Finnish and not sound like a textbook? Well, one way to practice spoken Finnish is of course to speak to Finnish people and learn how to use Finnish naturally in everyday conversations. Well, that sounds great, but where can I find Finnish people to practice with? Well, one place that you can find Finnish tutors to chat with one-on-one with is on italki. You can take Finnish conversation practice lessons to improve your pronunciation and expand your spoken Finnish vocabulary with native Finnish speakers. You just have to choose the time that fits you best and pay per lesson. I actually teach Finnish conversation classes on italki. Mun nimi on Rafael Vera ja mä oon Kolumbiasta. Mä opiskelin viime vuonna suomea Katin kanssa italkissa 3 kuukauden ajan. Mun mielestä opiskelu Katin kanssa oli tosi kiva, koska hän auttoi mua mun tekstin kanssa. Mä yritin kirjoittaa tekstejä suomeksi ja Kat korjasi ne. Ja siksi mä ajattelen, että nyt mä voin kirjoittaa enemmän ja helpommin. Mä käytän niitä korjatuja tekstejä esimerkkinä, kun haluan lähettää sähköpostia tai tehdä jonkun pyynnön netissä suomeksi. Ja tämän takia mä luulen, että on löytänyt mut oman kirjoitustyylin suomeksi. Luulen myös, että Kat on auttanut mua siirtämään kirjakielestä puhekielelle. Tunnilla Kat sanoi usein, mitä asia sanotaan puhekielellä, ja se helpoi muistaa mulle. On totta, että myös että italki on halvempi kuin monet muut opettajat Suomessa. As I'm an italki ambassador, you can use my code CAT4 to get €5 off of your first booked class. Moi! Mä oon Kat. Tänään me kokataan ruokaa. Mä syön tofua. Kokkaan tofua. Leikkaan tofupakkauksen. Pakkaus, tofu. Leikkaan tofu pakkauksen. Leikkaan tofu pakkauksen saksilla. Sakset. Leikkaan saksilla. Pesen kädet. Pesen kädet. Pesen kädet. Tykkäättekö te syödä tofua? Nyt odotan. Otan kurkun. Kurkku. Otan kurkun. Ja pesen. Pesen kurkun veden alla. Pesen kurkun veden alla. Ja veitsellä leikkaan kurkun. Leikkaan veitsellä kurkun.
laitan kurkun palat. 1 pala, 2 palaa. Laitan kurkun palat. Paistinpannuun. Paistinpannu. Laitan kurkun palan. Laitan kurkun palan paistinpannuun. Nakki. Tämä on vegenakki. Leikkaan veitsellä vegenakin. Oho, nyt 1 nakin pala tippui lattialle. Sekoitan ruuat. Nyt mä leikkaan veitsellä tomaatin. Mä leikkaan tomaatin. Ja mä laitan tomaatin paistinpannuun. Mä laitan pinaattia. Näettekö pinaatin? Mä laitan pinaattia paistinpannun sisään. Hyvä! Laitan enemmän pinaattia paistinpannun sisään. Pinaatti. Nyt mä syön lounasta. Mun ruoka. Mä syön lusikalla. Mä syön lusikalla mun ruuan. Kello on noin 1. Mulla on nälkä. Mä haluun syödä. Nopeasti syödä. Moi! Tänään mä haluun syödä puuroa. Mä haluun syödä puuroa. Avataan. Kansi. Avataan. Laitetaan vettä sisään. Laitetaan vettä sisään. Laitetaan kansi kiinni. Auki ja kiinni. Ja painetaan. Painaa nappia. Painaa nappia päälle. Nyt vesi kiehuu. Tää puuro on omena kaneli puuroa. Omena ja kaneli puuroa. Tämän sisällä on vadelmaa. Tämän sisällä on vadelmaa ja kaadan vadelmaa puuroon. Mä syön puuroa. Puuro on kulhon sisällä. Kulhon sisällä on puuroa ja mä syön puuroa. Maistuu hyvältä. Syön puuroa lusikalla. Tämä on lusikka. Mä syön puuroa
lusikalla. Tässä on yksi vadelma. Mä syön vadelman. Mulla on myös kahvia. Kahvi on ruskea. Kahvi on ruskea, mutta vadelma on punainen. Mä juon kahvia aamulla. Aamu on nyt. Kello on noin 9 aamulla. Aamulla kello on 9 noin aamulla ja mä syön aamupalaa. Syön aamupalaksi kahvia ja puuroa. Aamupala on ensimmäinen, eli eka ruoka päivässä. Kahvi on tosi kuuma. Puuro ei ole kuuma, mutta kahvi on nyt kuuma. En voi juoda sitä nyt. Pitää odottaa. Odotan ehkä noin 5 minuuttia. 5 minuutin päästä mä voin juoda kahvin, koska kahvi ei ole kuuma 5 minuutin päästä. Nyt puuro on loppu. Se on loppu. Puuro on loppu. Mä söin puuron. Nyt kaikki puuro on loppu. Loppu. Nyt pesen hampaat. Pesen hampaat. Laitan hammastahna. Laitan hammastahnaa hammasharjaan. Ja pesen hampaat.